Seinäjoen ydinkeskustan suurimmassa kauppakeskuksessa, Torikeskuksessa. Täältä löytyy hotellia, erilaisia ravintoloita, kahviloita, erikoisliikkeitä ja ihan ketjuliikkeitä. Että tilausta ehkä vielä lisää palveluille, palvelujen tarjoajille. Vilkas kauppapaikka ja kyllä ydinkeskusta on se elävä keskusta, minkä takia täällä yritykset toimii ja kauppa käy. Me ollaan kauppakeskus Megakeskuksessa. No meillä on tässä nyt iso remontti ja uudelleen järjestely käynnissä, että suurin vuokralainen tässä on tällä hetkellä Halonen. Ja tässä kevään aikana sitten tänne muuttaa päivittäistavarakauppa ja erikoisliikkeitä. Joko isolle yhdelle toimijalle löytyy tästä tilaa tai sitten isompaa tilaa pystytään pilkkomaan pienemmiksi. Ehkä joku kodinkoneliike voisi olla, semmoinen puuttuu ainakin tällä hetkellä. Varmasti lisätä tapahtumia vielä. Sellaisia, jotka tuo ihmisiä keskustaan ja niitä asiakkaita sitten yrityksille.